Hello. It's me, Mario. Moi. Minä ajattelin tehdä vähän tämmöstä My Day-tyyppistä videota tänne. En ole siis tehnyt aikaisemmin videoita, joten varmaan esittely olisi paikallaan. Eli on Veera. Ja on toinen UG-model-kilpailun vetäjistä. Ja minä tajan laittaa vähän meikkiä naamaan ja tällä viikolla Undergroundissa 25€ lävistykset, niin voisin tuossa töihin mennessä käydä kysymässä. Saisinko tänne korvaa vähän täytettä? Haluaisin tonne ton inner conchin. Niin. Ja sitten tähän pitäisi vaihtaa. Tää on yksi murheen kryyni. Lävistys, niin tuohon pitäisi vaihtaa toi rengas. Kun tää on tää pallo. Tästä on lähtenyt tää timantti irti, ja onkohan tää miten tuhrunen tää video tai se pimmeä. En tiedä, mutta laitan meikkiin, joten... Siinä on meikäläisen ihan pika meikki. Ripset vielä, eli taivutus ja Essensen ripsiväriä. Sitten mennään. Lunta. Sitten menoksi. Kyllä, on lävistys.